Ja se olisi päivän operaatio, eli yritänpäs tänne alle. Eli 99 vuosimalli Mersu SLK ja pitäisi vaihteiston johdin levy vaihtaa. Operaatio alkaa, että poistetaan tämä lämpösuojalevy tästä. Sitten irrotetaan tuo vaihteistoon tuleva johtoliitin. Tämä itse johto irtoaa, kun tämä on tällainen pipu, mitä pyöräytetään, niin tämä lukkorengas aukeaa. Näin. Näillä on johtoliitin. Ai. Sinne on päässyt öljyä. Tämä on tyyppivika tässä vaihteistossa, että tuo liitin vuotaa ja menee öljyä täyteen ja tulee kosketushäiriöitä. Ja sitten tämä tirehtysrengas irtoaa, täällä on, en näkyykö se tuolta, siellä on 7 millin kannalla oleva pultti, se pitää kiertää auki. Seuraava operaatio oli saada tämä liitin mötikkä irti täältä. Tämä kiinnitysruuvi on löysätty, niin noin. Eli tässä on O-renkaat, millä tämä tiivistyy. Toinen tiivistää vaihteiston koteloja tämän liittimen väliin ja toinen sitten liittimen taas, ettei noihin reikiin mene öljy. Nähtävästi tämä takimainen O-rengas on vuotanut, niin tänne liittimen sisään on mennyt öljy. Ei paljon, mutta kuitenkin jonkin verran. Seuraava operaatio on sitten irrottaa nämä vaihteiston alakupan kiinnitysruuvit. Onko näitä nyt 6 kappaletta tai jotain? Se on tällä hetkellä luketuspalaset, ettei tämä muovikoppa tule kiristettyä liian tiukalle.
Ja näin. Äsken varovaiheet, koska tässä on vähän öljyä täällä kuvassa vielä. Näin. Suoratinkin tippu kopan pohjalle näköjään. Siinä on öljyn suorat. Eli tässä nyt näkyy alimmaisena tämä alumiiniosa. Tämä on se laatikon venttiilistö ja se johdinlevy on sen venttiiliston päällä. Eli tuon raossa vähän näkyy musta. Eli tämä pitää tämä venttiilistö tiputtaa alas. No niin, pitäisi saada tämä öljypohja alta pois niin, ettei tulee pahempia öljyvahinkoja. Noin. Me yritetään kipata tuonne pönttöön. Autellaan ensin tämän suoratin. Kinnasta tippuu tällaista kivaa mustaa mössöä. Ja näkyykö se tässä kuvassa. Eli on sinne kaikkea roskaa tarttunut. Tuollaisia mustia hitusia näkyy. Noin. Taas miltäs tää nyt näyttää. No ei täällä hirveen pahoja mönjiä ole. Hiukan on jotain tuollaista töhnä. Pitää siivota sitten. Sitten seuraava urakka. Irrotetaan tää peltilätkä, nää kaksi ruuvia. Sitten tää koko venttiilistö irtoaa. Takareunassa on 4 ruuvia ja etureunasta löytyy nää 5. Tää venttiilistö tippuu alas tästä kokonaan. Tästä mä oon kiinni. Eikö sitä ole ollenkaan irrotettu? Ahaa, se hukukin tästä jäljellä. Ja öljyä tippuu.
sitten viimeistä pulttia löysätään ja venttiilistä jo pyrkii kovaa kyytiä. Hyi! Tuuli puhaltaa suuhunkin ja teipähän naama ruostukkoon öljyä. Oho! Sehän tipahtikin irti. Eli tässä tää hökötys nyt on. Johdinlevy on tää musta osa tässä venttiiliston päällä. Eli pistetään tämä tuota uusiksi ja katsotaan häviäisikö viat vaihteistosta. Niin ja tietenkin laitetaan nämä kannut vielä päälle. Ei ollutkaan kamera päällä, kun nostin tuon venttiilistön paikalle, mutta se on nyt löyhästi etu- ja takapäästä yhdellä pultilla tuossa. Ja tästä täytyy varmistaa, että tuo keltainen muovivipu on oikeassa asennossa. Ei silloin tää näkyykö se nyt tästä. Ei, tää pitää tää vaihteen siirtää ja vipu osua tuohon haarukkaan. Muuten puretaan.
pistin nyt kuitenkin tuon parilla poltilla tuon öljypohjan löyhästikin, ettei harakat lentele sinne. Jatketaan remonttia sitten, kun tulee taas osia.